Varhaiskasvatusta antavat paikat, kuten päiväkodit, ovat täynnä dokumentteja. Lasten piirustuksia, aikuisten papereita, valokuvia. Jotta voidaan puhua tavoitteellisesta pedagogisesta dokumentoinnista, täytyy näiden dokumenttien äärelle pysähtyä. Katsomaan, ihmettelemään, keskustelemaan, arvioimaan, havainnoimaan. Yksin, lapsen kanssa, lapsiryhmän kanssa, vanhempien kanssa ja työntekijöiden kesken. Käyn tässä läpi muutamia tuttuja dokumentteja päiväkodeista ja annan esimerkkejä, miten niistä tulee pedagogisia dokumentteja. On tärkeää muistaa niiden arvo. Pedagogisten dokumenttien avulla voimme oppia tuntemaan lapsia paremmin ja edistää lapsiryhmän toimintaa parhaiten. Lasten omien varhaiskasvatussuunnitelmien tekemisessä kannattaa hyödyntää pedagogiset dokumentit. Niistä saa apua siihen, millaista toimintaa voisi suunnitella tukeaksemme lapsen vahvuuksia, sekä saadaan tietoa, jos lapsi tarvitsee kehityksessä enemmän tukea. Monessa päiväkodissa on tuttua, että lasten töitä kerätään muistoksi päiväkotiajalta. Lasten piirustuksista ja valokuvista tehdään kasvunkansioita, kirjoja, sanomalehtiä, vihkosia tai niitä kerätään itse tehtyjen kansien väliin. Se onkin tietysti ihana muisto päiväkodista. Kasvunkansioita voi käyttää pedagogisena dokumenttina kuitenkin myös monin tavoin. Hienoa on, jos kansioita voidaan tehdä yhdessä lapsen kanssa ja he saavat tutkia niitä päivittäin. Itse tehty kansio tai kirja jo sinällään tukee lapsen itsetuntoa. Lapsi alkaa huomaamaan omaa kasvua ja kehitystä ja ymmärtää, että kaikki nämä asiat kertovat hänestä ja ne ovat tärkeitä. Tiimin tai päiväkodin tasolla on hyvä sopia, mitä töitä lapselta laitetaan kansioon. Tai oikeastaan, miten reagoidaan lapsen tuottamaan materiaaliin. Suurin osa lapsista tekee valtavasti piirustuksia ja väritystehtäviä päiväkodissa, ja kun he tuovat niitä aikuiselle nähtäväksi, niistä näkyy sekä lapsen taidot, mutta myös, mikä vielä tärkeämpää, lapsen kiinnostuksen kohteet. Aikuinen saa siis lapsen tekemistä töistä paljon tietoa itse lapsesta, ikään kuin tarjottimella. On siis aikuisen vastuu, miten sitä tietoa otamme vastaan. Lasten tekemät piirustukset kertovat usein lapsen elämästä, esimerkiksi onko hän kiinnostunut prinsessoista tai vaikka rekoista. Piirustukset kertovat paljon myös vuorovaikutussuhteista kavereihin ja läheisiin. Lapsia jututtamalla tai kirjaamalla tarinoita kuvista, aikuinen ymmärtää lapsia entistä paremmin ja saa myös tärkeää tietoa lapsiryhmästä ja kaverisuhteista. Tässä on yksi kuva esimerkiksi lapsen kasvun kansiosta ja näitä oli monia siitä samaisessa kansiossa ja aina nimettynä, ketä lapsia siitä ryhmästä nämä lapset tässä kuvassa on ja kertoi todella paljon sitten näistä tärkeistä kaverisuhteista siellä ryhmässä. Jos lapsen dokumentteja kerätään pitkältä aikaa päiväkodissa, voi lapsen töistä ja valokuvista nähdä monenlaista kehitystä. Tässä on esimerkiksi saman lapsen piirtämä perhekuva eri vuosilta. Tässä on selvä dokumentti aikuisille, että eteenpäin on menty ja lapsi näkee sen itsekin konkreettisesti. Toki kehutaan sitä lähtökohtaakin. Noin hienosti piirsit silloin 4-vuotiaana. Ja toki näemme muutakin kuin esimerkiksi lapsen kiinnostuksen kohteet tai ryhmässä olleita suosittuja leikkejä, tapahtumia. Eikä pelkästään lapsen taitoja näistä kuvista. Usein lapsista tehdään myös haastatteluja kasvukansioihin. Ja haastattelut kerrotaan myös muille ryhmän jäsenille ja vanhemmille. Kun valitsemme haastatteluihin kysymyksiä, kertoo se oikeastaan siitä, mitä me arvostamme. Mitä haluamme tietää lapsista haastatteluiden avulla ja miten hyödynnämme tuota tietoa. Usein lapsen kansioihin kerätään tarinoita tai hassuja lapsen sanontoja. Niitä onkin mahtava lukea lasten kanssa, lapsiryhmässä ja vanhemmille.
Mutta opettajille ja hoitajille lasten ajatukset ja tarinat voivat oikeastaan kertoa vielä enemmän. Ne ovat lasten kokemuksia ja ajatuksia, tosi tärkeitä asioita sillä hetkellä. Lapsilta voi myös kerätä mielipiteitä kirjaten ja oikeasti niiden avulla kehittää toimintaa. Tässä on esimerkiksi retken jälkeen kerätty lasten mielipiteitä ja otettu niitä sitten tiimipalaveria. Oikeasti katsottu, että miten se retki meni ja mitä tästä kerromme vanhemmille ja miten tätä työstämme täällä päiväkodista. Tai jopa mihinkä mennään tämän perusteella seuraavaksi retkellä. Lapset tekevät myös erilaisia tehtäviä ja on tärkeää myös pohtia niiden merkitystä. Mitä niiden avulla opeteltiin, miten lapsella tehtävä meni. Eli kun yhdistetään havainnot siitä, kun lapsi työskenteli esimerkiksi tällaisen tehtävän äärellä, ja sitten se dokumentti, sitten kun se on valmis. Tiedämme oikeastaan aika paljon lapsesta silloin. Tämän perusteella voimme suunnata omaa toimintaamme. Mihin pitäisi jatkossa kiinnittää huomiota, jotta voidaan tukea parhaiten lasta? Jos lapsi tarvitsee kehityksessään enemmän tukea, on sitäkin helpompi suunnitella, kun erilaisten dokumenttien avulla opitaan tuntemaan lasta. Joskus jostain lapsesta on vähemmän dokumenttia kuin toisesta. Sitäkin on syytä pohtia. Miksi näin? Kasvun kansioihin valitaan myös kuvia päiväkotiajoilta. Valokuvia voidaan käyttää lapsen ja vanhempien ja päiväkodin aikuisten kesken myös arviointivälineenä. Eli tiimissä kannattaa sopia linjauksia, mitä me itse asiassa haluammekaan kuvata. Ehkä me haluammekin ihania poseerauskuvia lapsista, mutta miten paljon enemmän kertovat kuvat arjen hetkistä, esimerkiksi leikistä, liikuntahetkeltä, ruokailusta. Jos halutaan saada kuvien avulla tietoa varhaiskasvatuksen arvioinnin avuksi, lapsesta, ryhmän kaverisuhteista, oppimisympäristöstä, silloin valokuvaus on suunnitelmallisempaa. Tällainen suunnitelmallisuus, jopa sopimus valokuvien määrän rajaamisesta tiimissä, saattaa jopa helpottaa työtaakkaa, kun muistaa, miksi valokuvataan. Toki yllättävät hetket, kuten kävelemään oppiminen, ei sitä voi suunnitella ja on hienoa, jos se saadaan sitten valokuvattua. Myös lapsille kannattaa antaa kamera ja auttaa heitä tekniikassa, mutta myös siinä, mitä kuvataan. Ja sitten voidaan miettiä sitä, että halutaanko käyttää näitä lasten ottamia valokuvia ja videoita myös sitten sen oman työn arvioinnissa ja uuden suunnittelussa. Näissä kuvissa esimerkiksi tämän on ottanut aikuinen ja on huomannut, että siellä on mahtava leikki menossa, missä lapset kaivurilla tekevät siellä työmaata. Mutta tämän samasta leikistä otti lapsi ja itse asiassa tämän dokumentin kautta selvisikin, että tässä on tämän kaivurimiehen koti. Eli tavallaan niin kuin tosi paljon tärkeämpi asia tämän leikin kannalta kuin se aikuisen näkemä ja sen tuo kuva. Olisi myös tosi tärkeää ja mukavaa, että vanhemmat pääsevät katsomaan lasten kansioita ja ryhmätiloissa olevia töitä. Ja vähintäänkin niitä voisi ottaa mukaan silloin, kun tehdään lapsen varhaiskasvatussuunnitelmaa. Perheiden tekemät erilaiset perhesivut ovat myös mahtava lisä näihin kansioihin ja tuovat tosi paljon tietoa päiväkotiin lapsesta ja lapsen perhekulttuurista, tärkeistä elämän asioista. Perheet voivat myös työstää lapsen historiaa kansioihin. Suosittu on esimerkiksi, että perheet tuovat kasvuun kansioihin lapsesta kuvan vauvana ja kertovat historiaansa siellä. Myös muunlaisia perhetehtäviä päiväkodeista annetaan koteihin. Kun lapsi palauttaa ne päiväkotiin, ne pitää käsitellä arvokkaasti. Ne voivat olla tosi tärkeitä lapsille ja samalla käsitys lapsen omasta maailmasta avautuu taas lisää päiväkodin henkilökunnalle. Vanhemmilta saatetaan kerätä tietoa ja mielipiteitä ja nämä ovat silloin pedagogisia dokumentteja, joiden avulla työtä päiväkodissa kehitetään.
Näitä samoja asioita voi tehdä ilman kansiotakin, mutta jatkuvan arvioinnin kannalta kansiot ovat tietysti käteviä. Monilla päiväkodeilla on myös halu tehdä kansioita digitaalisesti, ja se onkin varmasti tulevaisuudessa mahdollista erilaisten ohjelmien myötä. Mutta joka tapauksessa, oli kasvun kansio sähköinen tai ei, tai sitten vaikka lapsen töitä ei kerätäkään minnekään, aina on samanlaiset mahdollisuudet käyttää lapsesta kerättyjä dokumentteja nimenomaan tavoitteellisesti pedagogiikan kehittämiseen. Aikuisten tulee myös viestittää lapsille ennen kaikkea, että lasten piirustukset, väritykset, valokuvat ovat tosi arvokkaita, kuten lapsi itsekin. Myös tavarat voivat olla ikään kuin pedagogisia dokumentteja. Leikkipaikkataulu, pyykkipojat kertovat päivittäin, minkä leikin lapsi on valinnut. Ja tästä nähdään kaverisuhteita ja myös sitä, että minkälaisia suosittuja leikkejä siellä sillä hetkellä ryhmässä on meneillään. Kirjojen, lelujen, palapelien ja pelien käyttäminen tai käyttämättä jättäminen kertovat nekin myös lapsiryhmän kiinnostuksen kohteista ja toisaalta myös taidoista. Valitsevatko lapset aina tutun pelin? Miksi vaikeampi peli jää aina pelaamatta? Lapset voivat myös luoda dokumentteja luontoon, hiekalle tai lumesta, ja taitavat aikuiset ymmärtävät havainnoida niitäkin. Päiväkodeissa tehdään paljon viikkosuunnitelmia, tuokion suunnitelmia ja viestitään toiminnasta vanhemmille eri tavoin. Näitä kaikkia dokumentteja voidaan käyttää myös työntekijöiden kesken suunnittelu- ja arviointimenetelmänä. Vaikka esimerkiksi ryhmän opettaja tekisi tiedotteet vanhemmille, on jokaisen ryhmän muun aikuisen tiedettävä niiden sisältö ja seistävä niiden takana. Myös systemaattinen lasten ja lapsiryhmän havainnointi ja dokumentointi on tärkeää. Jos sitä ei ole suunniteltu, se helposti jää kiireessä. Kannattaakin tiimissä miettiä, mitä tietoa tarvitsemme tällä hetkellä lapsista ja miten sitä voisi saada. Samalla kun havainnoidaan, arvioidaan ryhmän toimintaa. Se on ikään kuin itsearviointia. Esimerkiksi vanhemmille menneitä tiedotteita ja viikkosuunnitelmia kannattaa säilyttää tiimissä ja ottaa niitä esimerkiksi palavereihin ja arvioida niiden avulla, miten me viimeisen kuukauden aikana olemme onnistuneet ja mitä kehitettävää olisi. Kun lasten dokumentteja käytetään tavoitteellisesti, se pitää tehdä yhteistyössä. Lapsi ja vanhemmat kuuluvat tietysti siihen, mutta niin myös varhaiskasvatuksessa toimivat aikuiset keskenään. Jos halutaan laadukasta varhaiskasvatusta, niin lasta hoitavassa ja kasvattavassa tiimissä tulee keskustella siitä, miten erilaisia dokumentteja voi käyttää hyväksi lapsen kasvun tukemisessa ja ryhmän lasten vuorovaikutuksen tukemisessa. Tässä on lueteltu muutamia tavallisia dokumentteja päiväkodista ja ideoita varmasti varhaiskasvatuksen ammattilaisilta löytyy lisää ja lisää, vaikkakin määrän sijaan laatu on tärkeämpää. Yhdessä pitää sopia, mitä lapsista dokumentoidaan ja ennen kaikkea miksi. Millaista tietoa tarvitsemme juuri sen hetkisestä lapsiryhmästämme ja sen lapsista, että voimme kehittää toimintaa, joka parhaiten tukee heidän oppimistaan ja hyvinvointiaan.